hauska tapaus. Niin. No niin. Koiran ohjaaja. Selvästi. Niin. Mitenkäs tunnistatko koirasi? Mä olisin itse asiassa odottanut voimakkaampaa reaktioa ääniin, mikä se oli tosi vähäistä. Mutta muuten joo, oikeastaan kaikilta osin. Toi Haalarista en osannut sanoa yhtään mitä siinä tapahtui. Joo. Nähden. Toki mä reagoisin väärin, mutta kun te huusitte, niin sitten mä olin vähän silleen, mitä? Joo. Okei. No mutta käydäänkö läpi nopeasti, niin Joo. käydään sitten nuo äänet ja haalarit siellä kun ne tulee niin samalla kertaa. Joo. Sä tuut koiran kanssa tähän tervehtymään testinohjaajaan. Koira ottaa kontaktia testinohjaajaan, mutta lähtee vähän haluttomasti testinohjaajan kanssa kävelylle. Eli se jää katselemaan niin sun perään siinä. Joo. Ja sitten kun sitä käsitellään, niin se ensin seisoo ihan näin, mutta sitten se rupeaa kallistumaan tällä, että älä koske. Eli vähän sen yrittää väistää sitä kosketusta, ettei ihan rentona heilu siinä, kun sitä käsitellään. Ja lähtee leikkimään, se on sen verran varautunut vierasta ihmistä kohtaan kuitenkin, että niin kauan kun sä oot se, joka heittää sitä, tai sulle heitetään sitä lelua, niin se niin sun luona leikkii. Joo. Mutta sitten ei taas mene sinne testinohjaajan luo ollenkaan. Joo. Ja menee ja ottaa lelun suuhunsa sillä jälkimmäisellä kerralla. Ekalla kerralla haistelee ja toisella kerralla menee ja ottaa sen lelun suuhun. Testinohjaaja polttamassa leikkimään, niin sitten se ei lähde sen. Sen verran se on varautunut. Ja siinä tosiaan siinä, kun lähdetään testinohjaaja lähtee koiran kanssa kävelylle ja yrittää käsitellä, niin se ei ole vieras ihminen tulee siihen. Taka-ajo oli selkeästi sen juttuja. Mm-hmm. Eli sinne lähdettiin molemmilla kerroilla ihan hippulat rinkuen mentiin ja kummallakin kerralla se otti sen saaliin tai mikä se on suuhunsa sieltä, mutta ei sitten pitänyt niin kauan tai olisi tuonut sulle sitä. Joo, ei mutta se otti sen ja sain taas. Aktiviteettitasossa siinä, kun sä seisot koiran kanssa ihan kaikessa rauhassa ja ei tapahdu yhtään mitään 3 minuutin aikana, niin koira on ihan rauhallinen. Se on hirveän tarkkaavainen. Se on koko ajan, se katsoo ympäristöä, se näkee kaiken mitä tapahtuu ympärillä. Ja se näkyy täällä muuallakin, sitten muissakin osioissa, niin kuin vaikka tässä aaveilla äsken näiden lehtien kanssa, niin se huomaa kaikki mitä. Jos hän kuunteli alkuun sitä jotain, tuolta kuului jotain ääntä, se keskittyi selvästi vaan siihen, niin kuin huomasi. Joo. Etäleikissä se tyyppi kun hiippailee tuolla 40 metrin päässä, niin se seuraa sitä mutta sitten kun päästetään vapaaksi, niin ensin se lähtee sinne päin, mutta ei mene katsomaan sitten. Ja siinä me niin kuin tulkittiin sitä, että se on taas se, että kun se on vieras ihminen, niin se ei ole riittävän kiinnostava koiran näkökulmasta, tämän koiran näkökulmasta, että se haluaisi mennä sinne tekemään lähempää tuttavuutta. Josta mä ihan odotinkin, että se Joo. Haalarilla se pysähtyy vaan nopeasti ja sitten kun sä oot mennyt sinne haalarin viereen, niin sitten, puoleen väliin sitä haalaria, puoleen väliin haalaria, laitoin ensin väärän. Niin oot mennyt puoleen väliin haalaria, niin koira käy katsomassa, että mikä se on. Ja sitten kun tehdään ohituksia, niin koska se ei ole säikähtänytkään, niin ei siinä mitään jäljelle jääviä reaktioita, pelkoja ainakaan näy, eikä ole kiinnostustakaan. Tuossa räminälaitteella, eli siinä äänessä, niin se tekee semmoisen väistöliikkeen. Ja hetken aikaa funtsattua, niin se menee ja katsoo, selvittää sen, että mikä siellä on. Mutta sen verran se ääni jäi sille kyllä niin kuitenkin kaihertaa mieltä, että joka kerta kun te ohititte, niin se meni hihnan mitan niin siellä kauempana siitä äänestä. Ja taas kun käännettiin tulee toisen suuntaan, taas sama juttu siellä hihnan mitan verran. Sä sait, jos ääni tulisi, niin sä sait olla sen mielessä. Aaveilla se oli eka, missä nähtiin uhkaeleitä. Siellä tuli sitä haukkumista ja muuta, mutta sitten se jossain vaiheessa se haukkuminen selkeästi rupesi muuttua sillä, että se nousi sieltä falsetin. Se on enemmänkin semmoista vaan hälytystä. Kauheita, täältä tulee jotain. Se katteli niitä. Sillä meni vähän aikaa, että se edes huomasi, että niitä tulee niitä aaveita sieltä. Mutta sitten kun se huomasi ne, niin sitten se katteli enemmänkin sitä toista ensin, sitä vasemman puoleen, sen jälkeen oikean puoleenkin otettiin mukaan kuvioihin.
laajentaa sitten, että tuleeko niitä jostain muualta. Ja se zoomaili ympäristöä aika pitkään siinä väliin. Sitten kun aaveet oli tullut riittävän lähelle, niin sitten rupesi tulee vähän semmoista välimatkanottoa, että se ei enää ollutkaan ihan siellä edessä, vaan se verkkailemaan, että siitä tulee sitä pelkoa sitten näkyviin, että ei uskalla olla siellä. Mutta se ei ollut mitään voimakasta todellakaan, että se oli aika vähäistä tai hyvin vähäistä oli. Ja sitten kun aavet oli kääntynyt ja sä olit mennyt sinne aaveen eteen seisomaan, niin sitten se tuli itse katsoa, että mitä siellä oli. Otti itse kontaktia siihen aaveeseen. Toinen leikki, se oli ihan samanlainen kuin tuo ensimmäinenkin leikki. Me katsotaan aina eka ja tokan leikin välistä mahdollista eroa, koska se voi kertoa siitä, että jos koira on kuormittunut tässä kun kierretään tätä rataa, niin se ei silloin pysty yleensä kauhean hyvin enää leikkimään, eikä sillä ole enää voimia eikä kiinnostusta leikkiä siinä vaiheessa. Laukauksissa aktiivisessa osassa siinä kun sä leikität koiraa, niin siinä ei ollut yhtään mitään, se ei millään tavalla havainnoinut niitä laukauksia. Mutta sitten siinä passiivisessa tuli taas semmoista nopeita, semmoisia liikkeitä kun tuli, mutta se oli vaan semmoista ihan lievää, todella lievää häiriintynyttä, mutta ei mitään, missään nimessä mitään pelkoa, että siinä ei mitään siihen suuntaankaan. Ja jos nyt yhteen vetää vähän sen, niin se on vieraita ihmisiä kohtaan hieman varautunut. Tää sun koira, ainakin tässä tilanteessa. Tässä arissa se nyt ei ole. Joo, se on. Silleen se vähän yllätti. Joo. Mutta siinä voi olla myös se, että jos ohjaaja vähän jännittää itse tilannetta, niin koira myös on jännittynyt silloin. Tai reagoi, ei välttämättä ole jännittynyt, mutta reagoi siihen ohjaajan läheisyyteen jollakin tavalla kokee sen tilanteen semmoisena, että tässä on jotakin vähän epäluonnollista ja outoa. Niin se voi tulla myös sitä kautta. Se lähtee leikkimään mukaan, että sillä on semmoista leikkisyyttä. Ja taka-ajo, eli se tykkää kaiken näköisiä, ja mikä näkyy sitten ulkopuolella tämän niin pöytäkirjan, niin näkyy se, että se tykkää ajaa kaiken näköistä, mikä on. Että siinä tietysti voi sitten arjessa miettiä, että pitääkö olla varuillaan jossain tilanteissa vähän sen. Ja syödä erinomaisen hyvä asia, se oli kortti. Niin koira osaa rauhoittua silloin, kun mitään ei tapahdu, niin kuin nytkin, niin se on ihan rauhallisena, jos se seisoo. Me ei saada sitä säikyteltyä täällä missään osuussa kunnolla, eli se ei varmastikaan ole sellainen, että se hirveästi säikkyisi erilaisia uusia asioita. Uhkaeleitä me ei saada kuin ihan vähäisiä tuossa aaveilla. Eli sekään ei ole varmasti sellainen, että koira niin ensimmäisenä kun tulee joku äkillinen juttu, niin reagoisi siihen aggressiolla. Menisi kiinni jonkun lahkeeseen tai muuta. Silloin on uteliaisuutta. Eli se haluaa selvittää erilaisia asioita, mitä elämässä tulee eteen ja päästä niistä jyvälle. Niin laukaukset on ihan loppuun. Kyllä. Siinä lyhkäisesti. Semmoinen. Onko sulle tuttu tää lomake?